Pleikkari 4 sen takia, että mä pelasin Far Cry 5. Ja nyt mä ostin Pleikkari 4 taas, että mä pystyn pelaamaan Far Cry 4. Ja nyt mä myyn sen varmaan taas, että mä vuoden päästä ostan taas Pleikkari 4, että mä voin pelata Far Cry 6. Ja sitten kun 7 tulee, niin sitten se pelataan 10 vuoden päästä, koska PS5 too expensive, no money, no money. All money goes here. Here! Tänne on menossa massi. Iloinen pyöräomistaja kiittää ja kuittaa. Häh? Jep. Tää on kyllä pakko olla kiirostamaan rungu. Mä ehkä vähän kattoin, että se olisi, jos on, niin se on tältä puolelta tämä sisäänpäin. No kun täälläkin on tämä suora, kun täällä on kardaani. Ja täällä on tämmönen vino, kun täällä on erillinen jousi. Niin. Ja onko tämä rungokin vähän vino, kun mä nyt yritän malata tätä penkkiä rungon kanssa, niin mä en mene suoraan, vaan tää menee liian tänne suuntaan. Ja sitten kun mä mallaan tankin kanssa, niin se osuu koko ajan suoraan, mutta se näyttää silti rungosta, että se on täällä. Mutta onko tankissa enempi kiinnikkeitä kuin mikä on tossa? Sillä ees. Että onko ne kiinni? Ei, ne on kumikiinnikkeet, ne on vaan semmoista, että se tuupataan. Niin joo, totta. Mä oon verrannut vaan tuohon keskimutteriin, koska tuohon nyt on aina keskelle. Sen pitäisi olla. Tai niin, siis on se keskellä, mutta sitten tuossa huijaa sitten tietysti toi ratti, jos se ei ole keskellä. Vähän sen silmää. No se vähän tuo rattikin vasemmalla, jos tarkkoja ollaan. Mutta... en nyt jaksa pilkkuunut. Tänne on tullut tämmönen kilventeline. Ja on laitettu valoa hollille ja katsottu, että miltä se näyttää. Ja... Tuuvilla pitäisi suunnitella jotenkin järkevästi, kun ei vittis tuota jousaa pitkin vettä muuta sähköä. Jep. Tuulta jossain saisi vedettyä. Paina vaan ihan kunnolla sitä sillä, että se pääsee liikkumaan. Joo, hyvin saa nyt sitten varmaan seiniltä puolelta. Koska kun käyt kattoo tolta puolelta paljonko keulii se kiinnikin, niin sä ymmärrät miksi tää pitää itse aikaa tältä puolelta. Romu. Se etu kiinni. Niin näkyy, joo. Keulii ihan helvetisti. Mä en yhtään niinku, kun ei silmämääräisesti ei näe, että olisiko tämä niinku vinossa niinku näin. Minun mielestä se näyttää ainakin äkkiseltä ihan suoralta. Jos on, niin se penkki itsessään voi olla muotoilulta, siinä mutta... vähän pehmustetta sitten. Vähän pehmustetta. Mutta ainakin siis äkkiseltä, kun katsoo nyt silmämääräisesti, niin se näyttää hyvältä. Se on hyvä. Noniin. Vetoja vai? Hyvä varmaan, kun täällä on bensatankit ja kaikki. Aha. Kato, oli huono maa. Se on hyvä tehdä tämä tässä kohtaa, niin pääsee vielä kotiin illalla ilman, että tarvii miettiä, että syttyykö tämä palaamaan. Niin. Jep. Just poltkasi väärälle puulolle. On muuten pirun kestäviä rälläköitä. On. En oo saanut vieläkään rikki. Kuinka pitkä on ollut? On tuo mulla varmaan... On tuo valehtelematta yli 5 vuotta ollut. Eikä ole vieläkään mennyt miksikään. Eikä yhtäkään varaosaa ole tarvinnut vaihtaa. Etkö noin? Ei me nyt tohon voi tuommoista nöölikasaa. Me tarvitaan jotain millä vääntää tuota vähän. Ole sinä hiljaa. Elää suhisen minulle kuin mikäkin kalkkarokäärme. Pimppa cruisingilla. Ei vittu, tää on perseestä tää penkki. Tää on ihan... Ei tässä pysty istumaan 5 kilometriä.
Siis ei tää niinku vinolta tunnu tää penkki, että ihan niinku suoraan tää menee, mut... Tää nyt vittu ihan vittu polkupyörällä ajaisi. Vähän semmonen mankin penkki. Että onko se ihan syystäkin ne jouset yleensä siellä? Ei me niitä tarvita. No kyllä tuo pitää tuosta kellolta rälläköjä siitä. Kato nyt paljon, kun se on piilessä. Tuossa on pultti keskellä. Tuossa mennyt. Niin se on sentin minussa. On näkö. Takapää on ihan oikeassa kohtaa. Mutta se etupää kun painettiin, niin se meni vinnuun. Mä en kattonut sitä sen mukaan. Mä katsoin tästä kulmasta vaan, että se kaltevuus ei ollut pahan näköinen. Mutta nyt kun katsoo videolta, niin on ihan päin vittu. No, näytetään rälläkin. Näin on. Kaikki on kato muokattavissa. Niin jo. Aina kun näyttää rälläkkään, niin se on muokattavissa. Niin. Onkohan meillä vielä niitä tuolla? Näitä hyviä laikkoja. Mä nyt oikeesti kuvittelin, kun toi ei ollut ohuin mitä niiltä sai, niin että on siinä nyt vähän oltava se ajon kautta. Ei se jousi, joka toista. On niinku hevosella ratsastaisi. No onpahan ainakin hyvän näköinen. Niin, kiva on näköinen. En mä tiedä sit muuttuuko se nyt se ajo sitten yhtään verrattuna siihen kyykkyyn, kun ennen oltiin vaan niinku näin ja nyt ollaan vaan niinku näin. Niin. Mutta kun tähän lentää kipinöitä, niin sehän mikropolttaa meidän tankin maalipinnan. Hetkonen. Siinä ei ole kaikki hyvin siinä. Juu ei. Onneksi et kerennyt rälläköimään. Onneksi ajattelit ensin. Välillä on hyvä ajatella. On muuten pirun kestäviä rälläköitä. Sehän napsahti niin iloisesti irti. Naps. Naps. Ei se kyllä vittu vieläkään oo suora. Ei. Nyt. Vielä vähän. Käänty koko pyörä vaan. Käänty vaan koko pyörä. Ei, on se aika kaukana vieläkin. On se siltikin. Ja se auto otetaan toiselta puolelta kiinni. Pikkusen takapakkia. No sen nyt tietää, kun ei mikään on mitoilla tehty, vaan silmillä, niin tämmöstähän tää on. Otti saatana vahingossa runkoonkin. No, se voi täyte hitsata. Kiinnikkeiden mukaan pitäisi olla tasan tarkkaa suorassa ja näyttäisi mulle aika suoralta. No niin, siihen se sitten hitsat. Ja nyt jos joku kommenteissa sanoo mulle, että se ei ole suorassa, niin... Saa imeä tätä. Siihen joku hullu. Ai vittu, kebabi nautti.
mitkä... Älä sano firman nimeä. Ei, kun... Mä en nyt muista, että Kuopiosta, Kuhmosta vai Koolla alkavasta kaupungista tää penkki kumminkin tuli. Mutta niiden varasto oli silti Ruotsissa. Ei ihmettää, kun on niin huono istua. Jotakin viilunkipeliä on heti kuin ruottalaisia. Niin. Oliko se suurassa? Kyllä se näyttää siltä. Ja äkkiseltä se ainakin näyttää, että se on helvetti suoremmassa. Juu, on se suoremmassa kuin se aiempi. Mä en tuu kattoo sieltä, mä hitsaan sen nyt siihen. Hitsaa siihen, sä oot tyytyväinen. Se ei voi yhtä paljon mua pistää silmään kuin tuo kilventeli. Ei kerrota siitä kellekään. Niin siinä on pikku pojo, jos joku hoksaa sen. Niin. Mikä siinä on vikaan? Mikä kilventelineessä on vikana? Miksi se häiritsee? Saatana kun polttaa. No yleensä. No niin, nyt se ostas. Ja nytkö viimeinen tsekka? Kyllä. Yritys number 2. Erittäin... En tiedä, taas näyttäisi, että se olisi kierros. Erittäin hyvälle, täydellinen. No en tiedä. On se melko suora. Täydellinen. Jos sanotaan, että sä oot ihan tuntematon, etkä tiedä, että se on kiinni tehty, niin tällä kun kävelet, niin kyllä tuo nyt näyttää aika hyvältä. Joo, ei siis... Kukaan ei katso sitä niin tarkkaan kuin me katsotaan. Ja... Hyvältähän tuu näyttää. Minäpä lähden tästä kaljakkaan. Onko se parempi? No vittu, että on muuten. Ei enää vasenta kassia rasiita. Joo. Nyt keulii ja sutii Ei ja... nyt resähti joku saamo irti. Eikä. Täppi, tap check. Ei muuten resähti. No ei se mitään sitten. Pyörä antaa ennemmin periksi mistä tahansa muuta. Ei muista. Nuo pitää. Nuo pitää, nuo täpit pitää. Ei muuta kuin... Pohjonen pitää. Ei muuta kuin penkki irti ja annetaan kunnon saumat. Satana. Tuoppa se hitsaus. Tai laitapa se päälle ja tuoppa ne vehket. Voitko nyt kestää sen aikaan, että mä saan penkin irti, niin mä hitsaan sut kunnolla. Noniin. Joo, älkää välittäkö, ne on vaan prikkoja. Niitä kilinä ja kolin. Eteen tuli 4 ja taakse 3. Ei pahaakaan. No semmoset niistä nyt tuli. No ei toi nyt pahan näköinen ole. Siis tällainen niin puolivalmiina tuotuksena. Elikkä nämä on nyt lisättyjä tuossa. Eihän ne ole nyt mitkään maailman kauneimmat, mutta nehän on siellä piilossa, niin mitäs silloin väliin. Niin jo. Penkkitsekki ottiko damakea? Ei ottanut mitään. Nuita vaan vähän soikeammiksi noita reikiä, niin se lähtee irti ja kiinni. Hyvin se on tarrannut sinne, kun... Kävikö se niin lämpimänäkin, että se maali sulatti tuolta? Niin, vaan ne prikaat sillä välissä, kun niin, totta. Sehän tekee siitä tumma. Ja se on nyt siinä ja jos jollain jotakin sanottavaa, niin tulee itse tekemään. Me odotamme innolla sitä, kun sinä tuut, just sinä, tuut tekemään paremmin.
Tuultapulta ihan hyvä. Mikä se on? Sähkörotan paskaa, kun sanotaan, että on niinku vituusti tikkö paukkuja. Muumipappasauma. Muumipappasauma. Mm. Onko tämä muumipappasauma? Paapa.